pyöräily parhaimmillaan silloin, kun on myötätuuli ja aurinko kivasti paistaa, mutta ei liian kuumasti, niin ei mikään kyllä parempaa. Että niin kiva polkea autojonojen ohi ja katsoa, kun ihmiset tuskastuu täällä Lontoon ruuhkissa. Ja, että siinä pystyy niin kuin vähän kelaamaan niitä päivän tapahtumia ja treenejä käy läpi. Ja sitten huomaamatta jo onkin kotona ja kirjaimellisesti tuuletettua päätä siinä. Mulla on suomalainen tunturipyörä melkein 15 vuotta sitten Suomesta ostettu. Ja se on kulkenut mun mukana Norjaan, Ruotsiin, Saksaan ja nyt Englantiin. Lokarit rämisee ja just varasin tuossa huoltoajan kyllä, että pitää mun hopeanuolesta huolta. Tinni Haastis, osa 1. Maalivahtina. Sitä on aika paljon yksin siellä kentällä, kaukana muista. Mutta mä oon jotenkin aina tykännyt siitä ja ehkä musta on semmoista vähän, en tiedä, erakkoluonnetta tai jotain, että tykkään siitä, että ei ole muita ympärillä niin sanotusti ja samalla lailla vähän miten vapaa-ajallakin viihdyy aika paljon ihan vaan omissa oloissani. Ja mä oon aina niin kuin nähnyt sen puolen siinä, että saa olla se sankari, että se joka pelastaa sen joukkueen ja se on niin kuin pienestä asti mua kiehtonut siinä. Ehdottomasti mä näen sen niin, että siinä on enemmän voitettavaa, että varmaan silleen tarviikin nähdä, jos oikeasti haluaa tehdä uran maalivahtina, että kuitenkin niitä virheitä tulee kaikille ja kaikista tärkeä se, miten niihin virheisiin suhtautuu ja niistä niin kuin pitää päästä nopeasti yli ja sille asialle ei voi enää tehdä mitään, mutta mille voi tehdä jotain on se seuraava tilanne, joten kaikki ajatukset pitää niin kuin laittaa siihen. No jos mä mietin vaikka Oulussa, kun mä vielä pelasin, se oli just sitä aikaa, kun ei tosiaan naisten jalkapalloa näkynyt hirveästi missään. Ei näkynyt telkkarissa, ei pelaajista kirjoitettu lehdissä. Se motivaatio piti lähteä tosi paljon niin kuin itsestä, ettei ollut niitä ulkoisia ärsykkeitä niin sanotusti. Ja lähtien kaikista treenivuoroista, mitä meilläkin Olssissa oli, niin oli jotain myöhäisillä vuoroja ja jämäaikoja. Ja 2005 vielä mun eka SM-sarjakausi Raisiossa, mä muistan mun ihan eka peli pääsarjatasolla, niin oli hiekkakentällä siellä Raisio kerrottu hiekalla, mutta ei sitä silloin osannut valittaa ja tavallaan hyvä niin, että sitä vaan meni pelaamaan ja topatut hiekkahousut jalkaa ja eihän tässä mitään, että enemmän sitä jotenkin joutu todistelemaan sitä, että ai et sä vieläkin pelaat, että vaikka sä oot jo kohta lukionkin käynyt ja sä vielä pelaat jalkapalloa, niin kun, että oli totuttu siihen, että joo, tytötkin voi harrastaa jalkapalloa, mutta kyllähän sitten pitää hommata se oikea ammatti. Mutta mulla ei ollut mitään selkeää, mitä mä halusin lähteä opiskelemaan, vaan mulla oli vaan, että mä haluan pelata jalkapalloa ja mä haluan tulla siinä mahdollisimman hyväksi. Ja kaikki on niin erilaisia, että toisille sopii se, että siinä on joku muu vastapaino ja toisille tai se olisi rasite. Ja mä ehdottomasti koen, että mulle on ollut hyvä juttu tavallaan, että on pystynyt täysillä keskittyyn. Totta kai niitä jotain töitä piti siinä alkuun tehdä ihan vaan, että saa laskut maksettua, mutta kaikki niin kuin tähtäisi siihen, että jossain vaiheessa mä pystyn keskittymään täysillä vaan pelaamiseen. Ja jotenkin itse olin ajatellut, että tuleekohan enää mun uralle arvokisoja, ja tässä tietää, että ei hirveästi enää pelivuosia välttämättä ole jäljellä, niin merkkaa kyllä tosi paljon, että nyt on chanssi vielä päästä sitten ainakin kerran arvokisoissa edustaa Suomea. Olen pienestä asti oppinut, mulle on kerrottu ja mä oon ymmärtänyt se, että tolpille pitää aina jutella vähän ennen peliä, että ne on ne maalivahdin parhaat kaverit, niin mun pitää pitää hyvät välit niihin, niin totta kai ennen peliä yleensä, ennen peli alkuverryttelyä, niin käyn vähän juttelee tolpille ja se on semmoinen rituaali, mikä on aika kauan ollut ja se on ihan mahtavaa, että nyt mä oon saanut viestejä joltain pikkujunnuilta maalivahdelta, jotka on sanonut, että hei, mäkin oon alkanut juttelemaan niille tolpille ja että se oikeasti auttaa, niin mä oon, että jes, että se on pikkujuttuja, henkimaailman juttuja, että jos niin kuin, jos sä uskot johonkin, että se auttaa, niin se todellakin auttaa. Just niin.